Sässennäs pyönnittämässä. Huomenta. Eikö nyt oo hei ilta? Mitä vittu iltaa? Ei mikä vituna? Pimeää. Niin? Ei oo ilta vielä kello Päivä. No joo. Älä sit kuvaa mun naamasta, tiedät kuka Joo. on. Sä oot WC. Mistä me yhteensä siitä irti? Tää menee tonne ainakin mun kanavalle. Tossa vieressä on siis Valtteri Hottentotti Hänätin. Käykää kattoo myös senkin kanava. Jos kiinnostaa hänen mielen vikaiset sekon. Häh? Mielen terveytensä. Mä en mainosta mun kanavaa. Annetaan Suomeen. Joo, mä kuvaan siis omalle kanavalle, että Ota myös mun kanavalle. mä voin upata toi kans sinne. Tässä on siis Hönö. Hönö vetää reikiä. Sulla oli aikaisemmin toinenkin reiki. Tässä. Ollut sama aikaa. Näin. Tuplareikki. Jotain videot tässä. Oli tässä, et näihin kuviin ja tunnelmiin. Hönö. Nuja ja tosi nuja. Kiitti vaan jätkä. Poikki. Noniin. Poikki. Laajasuontien slummissa. Mä vedin kätteen. Kiva juttu, että verit käteen, kun on helvetin hienoa. Noniin, riittää. Ei noin läheltä. Tällä näytää jotain enempää kuvaa näytä. Sä kuvataan video. Mitä se on? Anakodia. Vahva kipulääke. Antaa sen porista siellä. Valmistua ja valmistua ja valmistua. Kunnes sen voi vetäistä sitten naamariin. Yhden tuollaisen 500 millisen olen jo vetänyt tässä näin. Voi kakkua kotiin mustuitustikkoilla. Ei ollut puettu Kallen tavoin, kulki melkein paljain navoin. Side kulki kuua kotti, hän oli naapurina kuningas Ensi kertaa mä laitan sun lautaselle. Kato, mulla kyrpää. Jos sä mun oikeesti haluat, mä lähetän sun puolelle seinään ja oikeesti sillä. hän oli paksu kuin kaskelotti, mutta oli hauska. Metsän peitos kyllä oli aivan joen rannassa. Löttiin norsuslauma ja leijona jälkiä sannassa. Metsään ei siis mennyt, ellei ottanut leijona mukaan. Aina se myöskin No näytiin. Mitä? Panakodessa. Ootko vähän panakodeissa? No huimaa vähän. Raimo, tässäkin on ollut vähän vakavempi homma meneillä. Ne olikin sittenkin homoja. Homoja! Homoja. Homoja, oot sä homo? Joo. Koulu persaiketissa. Täällä on homoja. Homo. Täällä on homoja. Sinä on homo. Hottentotti, mitä vittua sä siellä oikeesti teet? Sä oot kusella saatana. Kuvat nämä rauhoitus. Okei, mä olen kuvaamisen, jos rauhoitus. Säkin otat kuvaamisen. Kusel sun kaveri. Joo, se on Valtteri uusi ovi. Joo. Uusinta muotoimaisen.
Jos sä nyt saateisuutta ole, uskaltaako antaa? En kyllä ajatellut enää rikkoa. Ville on kyllä rikkoa. Sä oot 100 kertaa uhannut sitä jo. Eiköhän 100 kertaa. Ette kai te on mennyt kuvailemaan niin kyllä laittanut juuta. Joo! Tääkö se nyt on? Valtteri, sulla on vähän liian tuossa. Se homma. Oliko painanut loppuun? Kyllä. Vittu mua suoraan silmää! Osuko? Ei kai. Ei kun siis toi vitun neste. Ei saatana. Keksiä jotenkin näillä meidän pikkusilla aivon jotain häröiltävää tekemistä. Tuolta ei löytynyt mitään kuvaa. Ois löytynyt, mutta et halunnut mennä. Vittu kun mä oon tuonne lumihankeen, jaksa mennä vittu. Hei bro, miksi sä et laittanut vittu viestejä? Come on. No poliisi, täällä on karhuryhmää. Meillä on AK-47, panssarivaate Hornetit. Otetukaa käyttöön, halutaan ja avamme tulleen. Poikki. Totti, mitä vittua sä siellä oikeesti teet, hei? Kuvat, jos mä lyön sua. Sä oot kusella saatana.